Sí. Tai oikeastaan hyvää päivää, koska kello on 1 ja mä heräsin vasta nyt. Mutta okei, mulla on hyvä selitys siihen, miksi mä nukuin näin pitkään. Mä ei edes tarvitsisi olla mitään selitystä, mutta mulla on. Nyt on perjantai ja mä nukuin viime yön siis tosi hyvin, mutta sitä edellisenä yönä mä en nukkunut. Mä niinku valvoin sen koko yön. Ja syy miksi mä valvoin, niin en ollut missään menossa mitään. Mä en vaan siis saanut unta ja sit mä olin silleen, ok, mä valvon. Joten mulla on luultavasti vähän univelkaa. Mut anyways, mä ajattelin kuvata tänään vlogin. Tänään on sateinen päivä. Viimeisimmän vlogin kuvasin silloin juhannuksena, niin mä ajattelin, että nyt olisi aika niinku heinäkuultakin kuvata jonkinlaista vlogia. Tänään on siis perjantai, 21. päivä. Ja asia, mikä tänään tapahtuu, mikä on tosi kiva juttu, on se, että mä menen katsomaan Barbie-elokuvan, joka tulee tänään. On se niinku virallinen ensi-ilta tai jotain, en mä ihan varma, mutta kuitenkin se tulee, niin mä menen leffateatteriin katsoa sen milloin, vähän joskus 6 maissa. Ja mähän menen siis yksin katsoa sen. Ja mä oon pari kertaa ollut leffateatterissa yksin, että se on oikeesti ihan fine. Mut alun perin mun piti mennä siis Siirin mun kaverin kanssa. Mut sillä oli töitä, niin se ei sit päässykään. Mut mä nyt menen kun yksin sinne. Ja Barbie-leffasta kyse, niin meitsi aikoo kuulkaas panostaa mun luukkiin. Niinku mähän oon aina anyways pinkki, mutta nyt mä ajattelin olla vielä extra pinkki. Ja niinku slayata siellä sitten yksin leffateatterissa. En mä tiedä, panostaks kukaan muu siellä, mut niinku Barbie-leffa. Hokkello, joka on enää yksi, vaan puoli... kaksi. Pitäisiköhän mun tehdä jotain syötävää? Kävin hakemassa yleisestä keittiöstä pellin, koska me tehdään kuulkaas tortillapizzoja. Jep. Se on mun aamupala tänään. Okei, tää on nyt paras kamera-asetus, mihin mä pystyn tänään. Ottakaa joku mulle semmonen kamerajalka! Wow! Pizzat on uunissa, nämä on nyt siellä joku 10 minuuttia ja sillä välin mä ajattelin, että voisin tehdä vähän aamuhommia. Siis mullahan tässä pannassa oli niinku korvat, mutta mä kossasin tuolla Nekokonin After Partyillä My Melodyä ja se My Melody tarvitsi jostakin korvat, joten rip tämä panta. Nyt tämmönen kasvojenpesu. Aine testissä ja siis mä rakastan miten hyvältä tää tuoksuu. Ei oo mikään mainos. Mä näin muuten viimeinä selkäunta. Ja mä näen niitä oikeesti niinku aika usein. Mut se on kiva nähdä semmosia, koska voi tehdä mitä haluaa. Se on best. Ja mä oon iloinen, koska mä oon nähnyt niitä lapsuudesta asti. Ja silleen. Mut viimeinä mä näin unta, missä oli 17! Mulle pari. Joo, 17. Carrot Snow. Mut 17 oli siinä. Ja Hushi oli siellä. Mut joo, ehkä se oli myös syy, miksi mä nukuin. Kattokaa, tää on legit vitamiini. So cute. Namskis nam. Nam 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 nam. Oikeesti, moneskaan kerta kun katon tänkin läpi, tää on niin hyvää nostalgiaa, oh my god. Okei, kello on nyt 3 ja mä söin ja mä katoin siis H2-olta ja mä oikeesti, mä en ymmärrä miten, mä nukuin niin pitkään vielä viime yönä, mutta mä meinasin taas nukahtaa. Mut joo, nyt jos mä ihan hyvä ruveta toimimaan, että mä kerkeen, koska mulle aina tulee kuitenkin kiire. Joten let's do that. Mä laitoin tän mun peilin nyt tähän ja tein tähän tämmösen pienen meikkausvisteen, koska seuraavana alkaa Barbie-meikin teko. Mä en oo vielä ihan sata varma, että minkälaisen meikin mä teen, mutta ainakin mä haluan pinkkiä, obviously, ja jotain barbimaista. Mut aloitetaan nyt kuitenkin pohjameikillä. Mä laitan eka tämmöstä serumia. Ja joo, ehkä oikeastaan mä voisin tehdä tässä vaan semmosen, laitanko kivan musiikin taustalla, ja tehdä sen kivan meikkausmontaasin, joten nauttikaa siitä. Thank you.
lähes valmis. Ainakin luulisin, että on, joten siirrytään hiuksiin. Okei, siis hiukset alkaa olla aika valmiit, mutta siis me ollaan menossa katsoa Barbie-elokuvaa. Voiko olla tarpeeksi ekstra? Ei. Joten seuraavana mä laitan mun pinkin tiaron vielä. Oh my god, I'm so happy. Okay, ladies and gents and everybody else. Fitti on tällainen. Mä laitan tähän vielä pinkit kengät, mutta mulla on siis pinkit farkut, pinkki toppi ja sitten tämmöset hihat, pinkit tämmöset glitterhihat ja oh my god, musta tuntuu niin sepältä. Sitten mulla on tiara ja meikki ja niinku se on Barbie-leffa, tää on tärkeetä oikeesti. Mulla on tässä vielä aika hyvin aikaa, niin mä mietin, että mä ehkä voisin tehdä kynnet vielä, koska why not? Joten ehkä tehdään ne. Tein kynnet. Tämmöset vaaleanpunaiset. Ja mulla lähtee ihan kohta bussi, joten mun pitää nyt laittaa kamat nopeasti. Nyt ihan hiton kiire! Minä olen nyt saapunut kotiin ja mä ajattelin, että ennen kuin mä vielä otan tän fitin pois, niin mä voisin ottaa vähän kuvia, ehkä jotain IG-kuvia, I don't know, mutta joo, pitää vähän sitten uudelleen nyt vähän touch-upata tää meikkiä sille. Niin. Ja sen jälkeen mä voisin tehdä ruokaa, koska I'm hungry ja kello on tosiaan 9. Mutta ennen sitä, pakko sanoa, siis toi Barbie-leffa oikeesti, mä en oottanut, että mä itkisin, kun mä menen Barbie-leffaan. Ja se ei ollut vaan sen kaiken pinkin takia, voin luvata. Se oli oikeesti ihan sikahyvä leffa. Niin kun, mun mielestä kaikkien maailmassa pitäisi nähdä Barbie-leffa, koska se oli erittäin hyvä ja oikeesti kannanottava ja kaikkea. Niin kun, it was so good. So good. Ja oikeesti oli ihana, kun se leffateatterissa kaikilla oli pinkkiä päällä. Mä olin ihan silleen. Ja sitten oli myös hyvä, kun mä menin sinne leffa, niin kun teatterin sisään, niin sitten jotkut tytöt vaan oli silleen, ihanaa mua. Ja myöhemmin niillä sanoin kiitos, mut joo. That was cute. Kello on 10. Mä tanssin. Mä oon hikinen. Mun pitäis mennä nukkumaan. Tai no ei nyt ihan vielä, mut pian, koska mun pitää herätä huomenna aikaisemmin. Mun pitäis laittaa pakata kamat. Mun pitäis syödä. Mun pitäis käydä suikussa. Okei. Ei tässä hätää. Nyt mä ensin ajattelin, että mä voisin käydä suihkussa ja mikä se on? Get unready with me. Okei, tästä tulee nyt get unready with me. Lol XD. Thank you.
päivä oli ihan kiva. Vaikka mä en nyt kerennytkään siivota niin kuin mun piti, mutta ei se mitään. Ainut on sit, kun mä lähden huomenna, niin mä olisi varmaan ärsyttää, kun mä tuun kotiin takaisin, että täällä on sotkusta, mutta ei se mitään, ei voi olla täydellinen. Ja joo, oli yllättävän nopea meni päivä. Ja mulla on oikeesti ollut nyt vähän vaikeuksia, kun mä oon ollut tosi paljon yksin kotona. Että niinku, koska mä en oo niin hyvä viettää aikaa yksin. Ja no mä asun yksin, niin pitäis varmaan opetella, mut silleen mä olin just kesäkuussa mun siskon kanssa, kun se oli täällä niin paljon, että sitten tuli outoa nyt heinäkuu. Olen ollut lähinnä kotona yksin ja mä oon tehnyt taidejuttuja. Siitä tulee ehkä muuten lisätietoa jossain vaiheessa, mutta me mennään mun siskon kanssa myymään meidän taidetta Kookoniin elokuussa. Mutta ehkä teen siihen liittyvää jotain videoa, mä en ole sitä varma. Mutta kuitenkin niin mä oon tehnyt tosi paljon niitä taidejuttuja ja ollut vaan, että ei tässä sen ihmeellisempää. Mutta tänään oli tosi kiva päivä itsekseen. Sarjapäivä. Toivottavasti tästä vlogista tulee ihan kiinnostava. Ja vaikka ei tulisi, niin ei sitten, mutta joo. Sen asia, minkä mä opin, niin että vaikka kuinka aikaisin mä alkaisin tekemään laittautumista, niin mä aina oon myöhässä. Tai niin kuin nytkin, mulle tuli hirveä kiire. Se johtui siitä, että mä unohdin mun lompakon, tai siis en unohtanut, vaan ennen lähtöä mä hävitin sen. Niin sitten mä niin kuin olin ihan paniikissa. Mutta mä kerkäsin bussiin, kerkäsin leffaan, kaikki meni hyvin. Mutta joo, mun pitää siis oikeasti aloittaa varmaan 5 tuntia aikaisemmin niin kuin valmistautuminen, että mä kerkeen. Lol. Mut joo, mä menen nyt suikuun. Kun mulla on tää mun flamingo-ystävä täällä, koska se ei mua muualle kuin mun vessaa oikein, niin aina kun mä menen suikuun, niin ekana pitää hänet siirtää. Mutta hän on rakas. En halua vielä taas tyhjentää häntä. Nyt suikuun raikkaana ja seuraavaksi teemme ruokaa. Onneksi mä ostin kaupasta vaan helppoa ruokaa, niin ei tarvitse paljon tehdä, mutta... Oikeesti mä tiedän, että normi-ihmiset... Oho, mulla on jäänyt kriittereet tonne. No niin, kiva. Pitää päästä vielä uudelleen varmaan. Normi-ihmiset ei syö tähän aikaan ruokaa, mutta me itse syö. Haha, hehe. Ja tänään meillä onkin Sonjan keittiössä mama on tämmönen valmis nuudeli. Sitten meillä on kanasesarsalaatti, ihan best, oikeesti love. Ja kanapoppiksia. Ja kohta näette valmiin aterian tässä. And here's the final meal. Siis tuo salaatti oli paljon enemmän kuin mä oletin, että tää on nyt oikeastaan tää salaattia, mutta hyvältä varmaan maistuu. Nyt viimein mä aion katsoa jotain ja syödä, joten jes. Kello alkaa olla sen verran, että mä menen varmaan nukkumaan. Kattokaa tää perhosta. Aika hieno. Mut joo, oli kiva kuvata vlogia, toivottavasti tykkäsit ja nähdään seuraavan videon parissa. Joka tulee, en tiedä milloin, mutta joo. Hei hei, hyvää yötä, tai päivää, tai ihan mitä vaan.